Oikein. Hyvää. Ystävänpäivää. Meni jo. Joo, me todettiin vasta, kun oli pistetty arpavideo tulille, että... Tuossa keskiviikkona, että sehän oli ystävänpäivä, eikä niin. Me tajuttu sitä ollenkaan. Tänä vuonna meiltä ei tullut ystävänpäivävideota sitten. Joten näin niin kuin jälkimyöhäiset, jättöiset, mitkä on myöhästyneet ystävänpäivätoivotukset teille kaikille. Joo. Ja mä ehdotin, että mitäs jos pelattaisi noita... ystissydänpelejä, mutta niitä ei olisi oikein. Ne oli aika huonoja. Valikoima oli aika kehno, mitä tätä ystävänpäivä arpaa on, mutta sekin on vaan semmoinen. Mutta aloittele sä, Jane, siitä. Nyt on rahaa 60 ja mietitään 60 sentin panoksella. Joo, tää oli nyt tää alkuperäinen suunnitelma. Joo, eli meiltä toivottiin kesä- ja talvipelejä ja yhdistetään nyt kalapelit sitten siihen teemaan, että... Varmaan päästään pian pilkkimäänkin. Tässä on aika trooppiset meiningit ainakin. Ainakin, juu. Mutta uutuuksia tulee sitä tahtia, että me ei tässä testaamaan niitä, mutta katsotaan nyt. Eikä mitään. Ei mitään. Mielestäni, olisi tässä tätituplaus? Joo, tässä on ihan tavallinen tätituplaus. Katsot, kun meni ohi. Meillä tuli just tuossa laskiaispullat uunista. Pistetään vähän kermavaahtoa ja mansuhilloa väliin. Mm-hmm. Mä testasin tätä taas ilmaisrahalla, niin siinä tuli semmoinen ihme feature, mitä mun mielestä ei ole ikinä tullut. Se poisti sieltä kaikki huonot symbolit ja antoi ihan kivan voitonkin, mutta... Semmoinen voisi tulla nytkin. Vähän nihkeältä haikuttaa. Joo. Kato! Yes. Nyt sentään saatiin vapaapelit. Montako kiekkaa tulee? Plätsis plötsis. Mm-hmm. Noniin, taas valita. Ota sieltä yläkulma. Se. Sitten. Big green, yes. Otan ton tosta. Random wilds. Se ei tarvitse. Ja tois tuu vaan valo. Ehkä nämä on hyvät. Ehkä ei. Kuka tietää. Mitä toi tekee toi? Ai, toi tuli ja toi tuli hyvä. Mitä toi alempi nyt tarvitsee? En tiedä. Kohta nähdään. Hohohoho. Näyttää ihan hyvältä. Nyt menee aika hyvin paikkoihin. Nyt tarvitsisi vaan tulla jotkut hyvät tonne. Ai, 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 anna ai, nyt ai, joku hyvä. Iso vaili siihenkin. No, iso siihenkin. Mitä käy? Tulee joku ihan kauan jaksaa. No niin, huono symboli, joo. Aha. Yes. Megavoitto. Jättivoitto. 40, 45, 46, 80. Yes. Ihan hyvä voitto tuli, mutta se oli vasta eka kierros. Se oli vasta eka kierros. Nyt sä otat tietysti nollaa sieltä, joo. Mm. Noniin, nyt molemmat taas, kiitos. Katon sentään toi. Nyt siihen ensimmäiseksi. Ensimmäiseksi iso. Ei niin pientä. Isompi. Vielä isompi. Wildi edes. No annoit sit... Ei tällä mitään. Noniin. Anna nyt sit on. Ei, se tää nyt jotain. Siihen vaan lisää. Just. Ei tää, kato, ei anna. Tääkö on nyt kaikki vai? Näin. Ei. It's something. Joo. Tässä me alettiin ahneeksi kuulla. Mä luulin, että joka kiekalla voittaa tommosen niin. Voita. No, jotain jakelee sieltä ehkä. Joku valdi siihen kans vielä. Eikö sieltä mitään tullut? Ei sit... Ei siinä tullut, ei sit tullut mitään sieltä. Sit mitään. Hehkutukset tähän vielä päälle. Hei! Di-di-din. Joo,
47,40 oli nämä free spinssit. Tuplataan, no ei voita. Voitottaa. 102 euroa saldo. Pistetäänkö nyt tuohon 100 euroa sitten? No sitä minä menisin juuri ehdottomasti. Sitten lopetetaan video tähän. Ne. Tää on rahat ja juostaan luja. Vähän back to backia. Nyt vika. Joo, ei joo. Se enää. Okei, sitten mennään pilkkimään. Mhm. Joo, joo, äänet. Nyt onkin talvisen hyytävää. Joo, kalastajat kirjoivat kalaisen käteisen käteen. Niin, miten se meni? Kirjoivat kaikki kalat. Selvä. No nyt kun meillä on tuommoinen satanen tuolla, niin otetaan tähän bonusboostia päälle, kiitos. Panost vähän maltillisemmaksi, 50 senttiä, ihan hyvä. Ei pelata kaikkea takaisin veikalle. Tajuan paljon tästä pelistä. No, nyt kun tuli kaksi, niin me saatiin noi kalakuviot. Selvä. Pitää tulla kaksi noita eskimoa. Päivän saalis, niin. Joo, tällä ei tule. Hei, toi on toinen tuttu ranku tuolla. Mm-hmm. En tajuu. Mitä sä et tajuu? Olen tymä. Se Eskimo ilmestyi olla ekalla ja vikalla noniin. Tulla päällä. Noni sitten. Mitä se nyt hehkutti? Sitä, kun siinä oli 6 euron voitto siinä isossa kalassa. Aha. Niin, sit, jos olisi Eskimo tullut, niin se olisi ottanut sen. Niin, kaksi Eskimoa. Käteiset niin taskuun. Olisi, joo. Niin. Joo, joo. Meidän taskuun. Ettei sen taskuun. Se oli vaan semmoinen onnenkantamoinen siinä alussa. Ei tää enää anna mitään. Mm-hmm. Oho, bonusta, bonusta. Eikö Wildia lasketa bonukseksi? Ei. Tierskö. Aina voi toivoa. Tänäkin tämmönen pelilinja voi olla, ei saa yhtään mitään. Ei niin. Tää on bonuspainotteinen. Mikäs tän volatiliteetti oli? En mä muista, oliko tää 0-5 peli. No ei tän voi olla. Ei. Miksi se nyt antoi sen? En mä tiedä. Vai onko se, että sen pitää tulla tuohon ekalle sen? No niin, et säkään tajua tästä mitään. No mä luulin, että mä tajusin, kun niitä oli kaksi niitä eskimoja, mutta nyt se antoi sen, vaikka ei ollut kahta eskimoja. Mä painan nyt yhden, vaikka mennään tuon 90 alle. Kannattiko painaa? No ei kannattanut. Vähän kannatti. Päästi 90 päälle. Päästi sen 90 päälle. Okei. Tää oli kyllä nyt niin gluk gluk gluk. Ei josko vaihtuisi vuoden aika taas sitten. Mm-hmm. Sitten kalaukko. Mm-hmm. Fantastic Fish. Fantastic Fish. Gigablocks. Mitä jos sieltä vaihtaa? Jaha, sekoita. Aha. Kaikkea hauskaa. No niin. Lähdetään koloon. Sitten panos on eukan. Pistetäänkö vähän maltillisemmin? 60. No 50 senttiä on hyvä. Saa pelata enemmän. Vähän tästä karibialetkeet. On. Soundit ainakin. No niin. Saadaan gigabluksia sieltä. Onks niin, että ruoholla ei voita mitään, se on tyhjää. Kai se nyt on. Siihen jää vaan kiinni. Noni. Itse asiassa en mä tiedä, onko se ruoho. Niin, se voi olla vaan tyhjää täynnä. Kato, ei se anna. Joo, siitä. Ei se anna voittoa siitä.
Ne on siellä laskenut, että ei vitsi, tästä meidän pelistähän voittaa liikaa. Mm-hmm. Mä en tiedä, laitetaan sen tyhjää väliin. Ne. Joo, näin on nää kylät. Tässäkin on tommonen rapu tässä pelissä. Oliko tässä tekin raputeeman? Hän tää anna yhtään mitään. Ei annakaan. Siinä menee hoi. Joo. 11 euroa tuolla olisi kala, mutta kun ei. Valdikin näkyy. Tää on just tämmönen peli, että sitä ei yhtään milloin tästä niin. Voittaa. Ah. Sehän tää näyttää mitä. Tää oli kyllä 5x5. Oliko? Joo. Oli. Anne. No niin. Ympeli bombeli. No oli vähän. Jaahas, sinne päätyy vaan. 60 euroa näkyy tuolla. Vilahti iso kala. Oi, iso kala. Vähän liikaa tässä on näitä nurmikoita. Ei kun leviä. Mitä ne? Lokki. No ja just se inhoittaja, mitkä kun uini tulee silleen varpaisi silleen. Blum, blum. Joo, tuntuu inhottavalta, joo. No nytten. Nytten. Ei voi olla totta. Epäuskoinen hekotus. Ei mitään. No nytten tohon eteen. Ei, ruohoa vaan. Vähän semmonen kutina, että pitäisikö jättää pelaamatta. Koulus siellä pilkuttelee ja tähti heiluttelee, mutta... Onko tää meidän viimeinen panelus? Oh. No niin. Tää on just semmonen peli, että ihan just kohta tulee jotain, mutta... Jotain kymmenisiin panoksella. Niin, nyt se sitten tulee. No ei. Mä ajattelin, että tulee katsoa bonukset kehiin, niin tuolla kymmenisiin panoksiin. Sanotaan, että tää peli kaipaisi semmosia satunnaisvoittoja, vaikka pieniäkin vähän enemmän. Tämmösenään tää on vähän ahdistava. Tymä peli. Joo. 20 jäätiin voitolle. Joo, tämmöiset ystävänpäivän viikkopelit sitten tänään. Ja meillä on niitä toivomuksia tullut tuossa muitakin, että varmaan koitetaan niitä toiveita ensin toteuttaa. Ja, mutta saa toki toivoa, mutta en takaa, että me muistetaan niitä enää sitten parin viikon päästä, että mitä meillä vielä oli siellä toiveita. Minä en kerto mitään muistia. Ei muuta kuin viikonloppuja sitten vaan. Hei ja keskiviikkona raaputellaan. Jes, ja näitä aina perjantaina. Yes. Moi moi. Moikka.